400 metriä, kaksi tuntia. Kelataan kaksi. Saadaan takia tulee 20 alistaa sen 20 paikkeen, joten erinomainen tuotus jälleen. Saadaan takia niitä saadaan loppuaita sinne 240 pintaan. Ja sitten kaksista tuotaan kakkoseksi tulossa. Kai Koljonen hautistaa peikossa, noin 250 loppuaita. Ja Järkiltä tuolee opastuksen kanssa. Näkövammaisten miesten liikkönen kaksi. Kehitysvammaisten miesten yhdessä sarjassa 3 ja 10 pintaa tulossa seuraavana maaliin. Ja Juha Julmala miehettee 37 ykkösenä noin 3:15 loppuaita. Noora Koponen 3:20 oli 3:10 on nyt aikaa mennä sinne 1:40 pintaan. Hän tulee hieman alle 1.